Okay, hi, Jenny here. This video will be in Finnish, but there are English subtitles. Okay, mun nimi on Jenni ja mua on monta vuotta mietityttänyt aihe, kun miten me puhutaan sodasta ja sotahistoriassa Suomen mediassa ja kulttuurissa. Erityisesti itsenäisyyspäivän aikana tämä tulee mieleen. Ja mä oon halunnut puhua tästä pitkään videollakin, mutta kun mä ajattelin, että tää ei ole semmoinen aihe, että mä voin puhua mututuntumalla mun mielestä, niin mä haluaisin vähän semmoisen tietäväisemmän keskustelukumppanin. Niin mulla on täällä äidinkielen lehtori ja Oulun kaupungin kunnanvaltuutettu, joka on myös opettanut historiaa, Jessi Jokelainen. Tervehdys vain ja kiitos, että sain tulla tänne. Tämä on keskustelun aiheena kyllä semmoinen, mikä inspiroi mua tosi kovasti. Koska silloin aikanaan, kun mä oon kouluttautunut äidinkielen opettajaksi ja sitten kun meillä on ollut niitä ainedidaktisia opintoja, jossa on siis paneuduttu johonkin niin kuin tiettyihin aiheisiin, jotka itseä kiinnostaa opetuksessa, niin kirjallisuuden puolelta sitten mun semmoinen eksperttiala oli sotakirjallisuuden opettaminen. Juuri näin. Joo, ja tosiaan pätevyys mulla on äidinkielen opettamiseen, mutta historiaa olen myös opettanut 2 lukuvuoden verran, niin siitä sai sitten myös semmoista niin yhdenlaista näkökulmaa tähän asiaan. Juuri näin. Suomen sotahistorian ehkä kaikista lähimmät on sisällissota vuodesta 1917-1918. Sitten toisen maailmansodan aikana oli talvisota, joka oli 1939-40. Joo. Ja sitten jatkosota oli 1941-44 ja sen jälkeen oli Lapin sota, mä en muista niitä vuosia. Lapin sota oli oikeastaan siitä niin kuin jatkosodan päättymisestä vuoden 1945 kevääseen. Se oli sitten sitä, että kun hankkiuduttiin irti sopimuksista Saksan kanssa, niin sitten piti karkottaa entiset liittolaiset pois ja siinä sitten päädyttiin kahnauksiin. Juuri näin. Mutta varmaan just itsenäisyyspäivän aikana just se toinen maailmansota on keskiössä eniten. Mä oon semmonen elävä muistikuva, mistä tämä tuli, mutta mä haluan oikeasti puhua aiheesta, kun viime vuoden itsenäisyyspäivän juhlaohjelmissa oli semmoinen, missä veteraani juontajan kanssa kävi semmoisessa sotamuseossa, ja häneltä kysyttiin, että onko tämä tuttua ja tälleen. Ja sitten kun jos mä muistan oikein, mä en löytänyt tätä ohjelmaa Areenasta enää, niin ne toisti aseen ammuntaa tai jotain räjähdystä, ja sitten kyseli tältä veteraanilta, että no, kuulostiko se tuolta? Onko se tuon hyvin tälle, että tuleeko muistot mieleen? Niin mulle katsojana tuli semmoinen olo, että raukka veteraani, kun se joutuu, kun tuo voi triggeröidä vaikka mitä ikäviä tunteita ja muistoja. Toki se vaikutti siinä tilanteessa, että se ei haitannut sitä, mutta silti siinä tuli semmoinen, että no oliko tuo näin pakko tehdä. Niin siitä sitten tavallaan, että kuinka paljon me, varsinkin itsenäisyyspäivän aikaa, mutta yleisestikin, niin kun me puhutaan Suomen sotahistoriasta, niin kuinka paljon se on sitten semmoista romantisointia ja kuinka paljon semmoista aitoutta tai semmoista oikeita muistoja. Kun siinä tuli vähän semmoinen tunne, että tavallaan yritetään saada semmoinen wow, sä oot kuullut tuommoisen ajatuksen. Joo, ja samaistun kyllä tuohon pohdintaan siinä mielessä, että mä oon kyllä miettinyt sitä itse erityisesti itsenäisyyspäivinä, kun silloinhan tämä on pinnalla monesti tämä aihe. Niin miettinyt just sitä, että missä se menee tavallaan se kunnioittamisen ja romantisoinnin raja. Että se on ehkä aika häilyvää joskus. Ja sitten myöskin se, että sillähän on tosi paljon väliä, että mistä näkökulmasta käsitellään sitä sotahistoriaa, sotakirjallisuutta ja tavallaan kenen puolella siinä ollaan ja kenen asioita siinä palvellaan. Juuri näin. Sitten kun mietitään juuri itsenäisyyspäivän television tuomia ohjelmia, ne on aina tosi tärkeää kuulla veteraaneilta ja heidän kokemuksia. Mutta en ole kyllä itse törmännyt semmoisen, että joku sanoo, että mä vihasin sitä, se oli aivan hirveetä. Vaan enemmän sitä just silleen, että sankaritekoja ja kuin hienoja. Niin sekin vähän mietityttää, että olisi kiva kuulla myös erilainen näkökulma. Ja mä vähän luulen, että ehkä tosi monilla veteraaneilla siihen liittyy myöskin semmoinen vaientamisen kulttuuri. Totta. Koska silloin aikanaan, kun sota on loppunut, niin sehän on ollut se ilmapiiri semmoinen, että ihan
yleisesti ottaen on tehty semmoinen valtakunnallinen konsensus siitä, että näistä asioista ei puhuta. Sen lisäksi, että on ollut myöskin semmoinen niin tosi peripatriarkaalinen ilmapiiri, että mies on mies eikä valita mistään, niin sitten on myöskin ollut semmoinen tosi niin kuin neuvostopelkoinen ilmapiiri, että kaikenlainen semmoinen niin kuin sodankäynnin arvostelu on ollut vähän tuomittavaa. Niin ehkä sitten ne jäljet näkyy myös vielä nykypäivässä, että sen takia ne veteraanitarinat enimmäkseen on semmoisia, että ajatellaan, että se oli semmoista sankaruutta ja hienoa. Ja olihan se varmasti. En yhtään niin kuin kiistä tavallaan sitäkään näkökulmaa, mutta siinä on ehkä vähän semmoista niin kuin kyseenalaistamisen varaa myöskin, että mistä ne asenteet on lähtöisin. Juuri näin. Sitten tietysti näitä, kun katsoo ja kuuntelee veteraaneja, niin tulee mieleen ne niin oman suvun niin veteraanit ja niin ajattelut. Mun ukki oli jatkosodassa, niin sille mulla on tosi lähellä tavallaan. Et siinä on meidän välissä on äiti ja sitten on ukki, joka on ollut sodassa. Joo. Niin hän oli semmoinen, että just semmoinen vain, että kun se ei olisi halunnut mennä sinne, niin sitten jos häneltä on kysytty, niin sitten se on aina sanonut, että ei sieltä ole mitään kerrottavaa. Että jos se on saanut jotakin mitaleja tai jotain, niin ei ole koskaan nähty. Ja sitten vasta, jos mä muistan oikein, niin se on vasta kun ukki on joutunut sairaalaan, niin vasta silloin on saatu tietää, että sillä on ollut granaatisirpaleita niskassa. Että siellä on kuitenkin jotain tapahtunut, mutta se on ollut sitten, kun ei ole haluttu mennä, niin sitten ei haluta puhua siitä. Ja sitten mun mummun niin äitin puolelta isä oli punaisten puolella sisällissodassa, mutta hänen hautakivessään on suojeluskunnan kunniamerkki, koska yksi näistä mummun veljistä oli ollut sitten näiden valkoisten puolella. Että vaikka kaikki tietää, että se on ollut punaisten puolella, niin se hautakivessä lukee näin. Okei, onpa mielenkiintoinen. Että noitahan varmaan voi olla aika paljonkin. Niin. Tommosia. Ja mä veikkaan, että aika monilla kainuulaisilla, koska mehän molemmat ollaan sieltä, niin on just sitä punaista taustaa. Ja monella on sitä varmasti niinku tietämättään, koska voi olla, että monessa suvussa ei koskaan keskustella näistä asioista. Niinpä. Mutta sen verran olen tietoinen, että mun isän puolen suvussa on oltu niinku, tosi niinku kaukaa asti punaisia. Ja mun isän isä, meillä on siis sillain niin vähän eri tämä niin ikärakenne meidän suvussa, että koska meillä on niin tosi nuorena kaikki lisääntyneet. Isän isä oli punaisten puolella ja se oli sitten vankileirillä silloin sodan jälkeen. En ole varma kuinka pitkän aikaa, mutta siellä se oli. Ja se sitten kuitenkin sieltä pääsi poiskin elävänä. Joo. Mutta niitä tarinoita on jäänyt kyllä sitten ihan niin kuin sukuun, että ollaan niin kuin tavallaan tietoisia siitä niin kuin verenperimästä. Joo. Ja sitten isän isä oli jatkosodassa. Ja sillä oli ehkä myös vähän samanlainen suhtautuminen, että jos siltä ikinä yritti mitään kysyä, niin se oli vähän niin kuin, se oli tosi lepposa mies sillain, mutta että siinä kohtaa se meni aina vähän hankalaksi ja oli se, että en minä jaksa muistaa. Ja, aivan, joo. Että sillä liittyi kyllä siihen niin kuin tosi paljon semmoista traumaa ja painajaisia ja sen semmoista. Joo. Ja varmaan just se, niin kuin just Kainuusta ja kun on ihan niin se sosioekonominen taustakin vaikuttaa varmasti tosi paljon. Joo. Se, että mitä niin haluaa kertoa sodasta. Että tavallaan jos on niin ollut köyhä suomalainen ja sitten joutuu sotaan puolustamaan Suomea, niin en osaa silleen tuo loppuun. Mutta niin kuin, että... Ja joo, mä niin nyt poimin niin tosi hyvin tuon, mitä sä tarkoitat, koska kyllähän se on niin pitkään silloin sisällissodan jälkeen ollut se ilmapiiri tosi nihkeä punaisten ja valkoisten välillä, koska se niin kohtelu, mitä punaiset sai sodan aikana ja sen jälkeen, niin sehän oli aivan jotakin järkyttävää. Ja se on tunnustettu kyllä sen jälkeen, että se oli aivan tarpeetonta se väkivalta, mitä käytettiin punaisia kohtaan. Mutta että kyllä se jäi niin kuin kytemään semmoisena katkeruutena. Niin sinänsä en niin kuin yhtään ihmettele sitten, että sitten näiden niin kuin isojen sotien tullen, kun on pitänyt taistella jotakin yhteistä vihollista vastaan, niin on se silti voinut olla niin kuin jotenkin tosi niin kuin henkisesti vaativa tilanne, että nyt pitäisi olla niin kuin samalla puolella näiden tyyppien kanssa, ketä vastaan on sotinut ihan hiljattain. Niin ja sitten tosiaan nykypäivän keskustelussa ei ehkä tule tämä nuanssi silleen esille. Niin. Juuri näin. Mutta sitten mun isän puolelta, joka on niin maaseulta, mutta sitten varakkaampaa. Isän äitin
isä kaatui Talvisoassa. Hänet nähdään semmoisena sankarina. Varmaan se kaatuminen ja näin vaikuttaa siihen, mutta se, että kun on erilainen tausta, niin se sodan näkee niin erilaisena sitten tavallaan. Joo, ja kyllä siis se tausta nimenomaan vaikuttaa siihen. Mutta sitten kun mä oon niin pohtinut just tätä, että mistä kaikista asioista ne kumpuaa semmoiset niin käsitykset siitä, että niin kuin sota on sankaruutta. Koska semmoisenahan sitä käsitellään ja tavallaan tuo on se tapa, miten keskustellaan niin kuin veteraanien kohdalla asiasta, koska ajatellaan, että se on kunnioittavaa. Niin onhan se varmasti joo, mutta sitten usein mietin myöskin sitä, että jos me pitäydytään vain tässä kunnioittavassa freimissä, niin se ehkä estää meitä keskustelemasta niistä niin kuin ongelmallisista asioista siinä. Juuri näin. Mutta myös ehkä ajattelen, että se, että käsitellään vaikka sodassa kaatumista tai ylipäätään sodassa olemista semmoisena niin kuin ultimaattisena sankaruutena ja sankaritekona, niin onhan se myöskin varmasti semmoinen niin kuin trauman käsittelemisen tapa. Että jotenkin niin kuin mieli yrittää suojella itseään kaikilta niiltä asioilta, mitä siellä on tapahtunut ja mitä siellä on tehnyt, niin kuin verhoamalla sen sitten siihen sankaruuteen, että kun on ollut pakko kestää hankalissa oloissa, niin se on varmasti niin kuin semmoinen niin kuin trauman käsittelyn keino. Samalla tavalla kuin vaikka sotakirjallisuus. Sota on ollut tosi lähellä meitä niin kuin siis ajallisesti, kun jos miettii, että mun ukki on ollut jatkosodassa, niin siitä on tosi vähän aikaa, mutta se samalla tuntuu nykynuorisolle varmasti tosi kaukaiselta. Niin sitten meillä on paljon tätä kirjallisuutta, joka tavallaan sitten pitää sitä elossa. Toki tulee klassikot mieleen, Tuntematon ja Pohjantähden alla ja näin. Mä en ole lukenut sotakirjallisuutta paljon, mutta sinä olet sitä tutkinut enemmän. Niin tavallaan, että mikä siinä pitää niin sen suosion siihen? Niin, veikkaisin, että se varmaan lähtee jostain sieltä niin ihan Van Stoolin tarinoista asti, joka on tullut silloin niin pitkästi 1800-luvun puolella. Joka on niin ollut ihan puhtaasti semmoinen sankarikertomus. Siinä on ollut pääosassa Sven Tuva, joka on ollut semmoinen sankarillinen suomalainen sotilas, joka taistelee vaikka mädäntynein varpain ja polvet poikki ja mitäs näitä nyt on, kaiken maailman kielikuvia. Että siinä vähän niin kuin luotiin nyt semmoista niin kuin nationalismin hengessä, koska se oli silloin se niin kuin yleinen niin kuin kulttuurin suunta koko Euroopassa. Niin semmoista nationalismin hengessä haluttiin luoda mielikuvaa suomalaisuudesta ja suomalaisesta sotilaasta. Koska sehän tietysti oli, siinä pelattiin vähän niin kuin semmoista maailmanpoliittista peliä kuitenkin. Että yritettiin luoda semmoista mielikuvaa kustakin valtiosta semmoisena oman itsensä herrana. Juuri näin. No sitten tietenkin, kun päästään tähän aikaan, että meillä on ollut paljon sotia sinne 1900-luvun alkupuolella. Niin siinä vaiheessa kyllä epäilemättä sotakirjallisuus on ehkä muuttanut perspektiiviä niin kuin siitä kansallishengen nostattajasta semmoiseksi niin kuin trauman käsittelyn keinoksi. Koska kulttuuri kuitenkin on iän kaiken ollut semmoinen tapa käsitellä asioita, joille ei välttämättä ole olemassa sanoja. Tai jotakin semmoista niin kuin konkreettista, miten ihmiset sais niin kuin toisistaan otteen. Niin kulttuuri on semmoinen hyvä välikappale siinä. Niin erityisesti Tuntematon sotilas, kun se on ilmestynyt silloin heti sotien jälkeen. Niin sitähän kyllä silloin aikanaan, siitä toki tykättiin valtavasti jo silloin, mutta se sai myös paljon arvostelua sen takia, että se tulkittiin ensimmäisenä semmoisena niin kuin sodan vastaisena romaanina. Joo. Että se oli tosi iso semmoinen niin kuin kirjallisen ja koko taidekulttuurin murros tavallaan, että joku uskaltaa kirjoittaa sodasta siitäkin näkökulmasta, että tämähän on siis ihan hirveää. Että miksi kukaan, siis Väinö Linnahan on todennut siinä niin kuin teoksessa, että sodassa ei ole muita kuin häviäjiä. Ja se oli ehkä semmoinen näkökulma, joka ei ollut päässyt kuuluviin ennen sitä. Ja mä luulen, että kun keskustellaan semmoisesta niin kuin ylisukupolvisesta traumasta, joka on ihan suoraa seurausta näistä sodista, niin mä nyt en kuollaksenikaan muista sen tutkijan nimeä, mutta kun tätä on tutkittu, tätä niin kuin sodan periytyvää traumaa, niin olikohan se, että niin kuin 5. sukupolvi on vasta se, joka on niin sanotusti täysin vapaa siitä ylisukupolvisesta traumasta, että esimerkiksi niin kuin meidän sukupolvi niin on vielä hyvinkin tiukasti kiinni siinä, että niin kuin miten tavallaan niin kuin, siis kaikki tunteiden käsittelystä lähtien on niin kuin periytynyt sieltä jostakin. Niin kyllä mä luulen, että sillä on niin kuin paikkansa kyllä sotakirjallisuudella semmoisena niin kuin
trauman käsittelyn keinona, mutta sekin niin kuin muuttaa ihan selkeästi muotoaan, niin kuin mitä kauemmas me päästään siitä tapahtumasta. Joo. Löysin myös netistä Etelä-Suomen Sanomien artikkelin isänpäivälahjoista vuodelta 2015, niin on vähän kulunut aikaa siitä, mutta moni isä löytää kovasta paketista sunnuntai-aamuna todennäköisesti sotakirjan. Erityisesti suomalaisten keski-ikäisten miesten rakastama genre on pitänyt sitkeästi pintansa, vaikka viime sodista on kulunut Suomessa kohta 70 vuotta. Niin mulla tuli tuosta lainauksesta mieleen, että jos se on ensinnäkin keski-ikäisten miesten suosimaa, että tuleeko siinä tavallaan semmoinen, että haluaa keski-ikäinen mies, en siis tiedä, arvioin vain, että haluaa tuntea olevansa osa sitä ja sillä lukee. Siis joo, kyllä mä voisin ajatella, että siinä on jotakin semmoista, koska siis tunnetustihan suomalaiset miehet on olleet kautta aikaan aivan surkean huonoja puhumaan tunteistaan, muuta kuin humalassa. Siis tämähän on niinku ihan oikeasti jo semmoinen niinku suomalainen trooppi ja semmoinen meemi, että täällä keskustellaan asioista ainoastaan kännistä. Niin se on ehkä vähän semmoinen niinku tietynlainen, sanoisin, että jos ei ole niinku tavallaan semmoisia perittyjä tunnetaitoja, kuten niitä monesti ei varmastikaan ole niinku isältä pojalle useimmat perineet, niin sitten se tapa, miten sitä keskustelua käydään edes oman pään sisällä, on se, että niinku tutustutaan siihen historiaan, jonka taakka painaa siellä suvussa. Niin siinä voi olla joku semmoinen, että siis vähintäänkin alitajuinen joku semmoinen niinku polku, että kuitenkin kiinnostaa tietää, että mistä ne omat esi-isät on lähtöisin ja mitä niille on tapahtunut. Joo. Luuletko, että voiko osa olla ehkä semmoista just alitajuntaista, niin että haluaa niin todistaa maskuliinisuutta niin valitsemalla tämmöisiä niin siis lukuaiheita ja näin? Varmasti joo, koska mä en yhtään kiistä sitäkään, että vaikka sotakirjallisuus onkin niinku sieltä Vänrikistoolista nyt niinku lähtenyt sitten vähän niinku kehittymään eri suuntiin, niin kyllä siellä kuitenkin varmasti on vielä jäänteitä siitä, että onhan se nyt semmoinen niinku maskuliinisuuden osoitus, että ollaan siellä rintamalla ja taistellaan oman isänmaan puolesta, vaikka henki menisi. Niin kyllähän sitä on pidetty semmoisena niinku miehen elkeenä. Joo. Niin varmasti siinä voi olla niinku ihan... Ja en usko, että hirveän moni sitä ajattelee niinku tietoisesti, niin. Että minäpäs nyt luen tätä maskuliinista kirjallisuutta, jotta tuntisin oloni maskuliiniseksi. Niin. Vaan että nämähän on alitajuisia prosesseja. Juuri näin. En siis halunnut sille, että tämä on ongelma, että miehet tykkää sotakirjasta, vaan sille, että mielenkiinnosta nostetaan tulleen esille. Joo. Palataan vähän siihen tuntemattomaan sotilaaseen. Sehän näytetään se elokuva, minkähän voi versio Ylellä joka vuosi itsenäisyyspäivänä. Ja vissiin sitä uutta versiota näyttää Maikkarilla tai jos jotenkin. Niin mulla ehkä vähän tulee semmoinen miksi itsellä semmoinen olo. Mä oon lukenut sen kirjallisuuden praktikumiin joskus. Miksi se näytetään se tuntematon sotilas sitten joka vuosi? No onhan se kyllä, siis kun itsenäisyyspäivähän muutenkin on päivänä semmoinen, että varmasti iso osa suomalaisista niin käsittelee sitä nimenomaan semmoisena enemmän tai vähemmän patrioottisena asiana. Että on hienoa, että meillä on itsenäinen valtio ja sitä saadaan juhlia, koska nämä esi-isämme ovat tehneet uhrauksia, mikä siis on aivan totta. Mutta taas päästään ehkä semmoisiin alitajuisiin prosesseihin, että ehkä sitten monet niin kuin tiedostamattaan jotenkin niin kuin kuitenkin suhtautuu jotenkin ihannoivasti siihen, että tämä sota oli kunniallinen teko, koska se antoi meille tällaisen Suomen, kuin meillä on nyt. Joo. Ja onhan se kyllä, sehän on semmoinen niin kuin kansallistunteen nostattaja, että kun koko Suomi katsoo yhtä aikaa sitä samaa juttua telkkarista ja sitten siellä katsotaan, kuinka ne meidän esi-isät siellä tekee niitä uhrauksiaan ja käyttäytyvät sankarillisesti, niin siinä on kyllä semmoinen niin kuin nationalismin henki läsnä. Niin, vaikka sitä ei ehkä ajattelisi niin nationalismi niin sanana. Niin. Mutta... Ja se on varmasti, että kyllähän niin kuin nykyihmiselle, ainakin useimmille niin kuin sanana nationalismi kalskahtaa just vähän semmoisena, niin kuin, että se on vähän huono juttu, kuten se ehkä historiassa on osoitettu, että ääritapauksessa onkin. Mutta kun kyllähän ihmisellä kuitenkin on olemassa näitä asenteita ja varmasti suurin osa haluaa tuntea ylpeyttä kotimaastaan, koska siihen kuitenkin liittyy semmoista kansallista ja henkilökohtaista identiteettiä. Niin se on varmasti semmoinen identiteettiasia monelle katsoa sitä tuntematonta
Ja siksi myöskin niin kuin vuodesta toiseen niin sitä siellä telkkarissa näytetään, koska se tiedostetaan, että se on joku semmoinen niin kuin yhteinen riitti. Riitti, tuo on kyllä hyvä sana. Niin. Kuten sanoin video alussa, kun se tuntuu, että se itsenäisyyspäivän juhlissa, se on niin sotakeskeistä, että tavallaan voidaanko tuo, ensinnäkin puhuttiin vähän siitä, että voiko tuo jonkun uuden näkökulman siihen, tai jos yritettäisiin niin tuo jotakin muitakin, ja kyllä niitä vähän tuo, niin näytetään eri yhteisöjen niin tämmöisiä projekteja ja semmoista. Tuleeko, en tiedä, en työskentele Ylellä, mutta jos tavallaan ei olisi niin paljon sitä, mä en halua sanoa sotakontenttia, mutta sotaohjelmaa ja sotakeskusteluja ja näin, niin tuntuuko se jopa niin epäkunnioittavalta, että onko se sitten sen takia, että sitä tavallaan tulee sitten varsinkin itsenäisyyspäivänä niin paljon? No varmasti niin kauan kuin meillä on vielä elossa olevia veteraaneja, mä tarkistin tämän aika vasta, niin niitä on 3000 vielä elossa, niin mä luulen, että se ilmapiiri tulee olemaan se, että kunnioituksen nimissä pitäydytään perinteissä. Koska tietenkin ymmärrän sen, että koska meillä on niitä ihmisiä, jotka on sotineet siellä sodissa, että sitten täytyy niin kuin jotenkin niin kuin käsitellä heitä semmoisella kunnioituksella. Ja just niitä uhrauksia, mitä he on tehneet, siis ihan varmasti suurin osa mielenterveytensä kustannuksella ja fyysisen terveytensä ja mitä vielä. Mutta en tiedä sitten, että mitä tapahtuu sen jälkeen, kun aikaa kuluu sen verran, että meillä ei ole yhtään elossa olevaa veteraania. Että mitä sen jälkeen tapahtuu. Että onko sitten niin kuin siinä kohtaa semmoinen paikka jonkinlaiselle kulttuurilliselle muutokselle, että sitten niin kuin julkisesti olisi mahdollista käydä enemmänkin keskustelua muista näkökulmista kuin pelkästään siitä niin kuin sodan juhlistamisen näkökulmasta. Niinpä. Tavallaan se sankariteot ja niin kuin se, kuinka pieni Suomi selviytyi juuri näiden veteraanitten avulla. Totta kai siinä on totuutta. Mutta sitten on se sodan rumaa puolikin ja se on meillä, no ei itsenäisyyspäivänä ehkä välttis, mutta niin yleisesti ottaen ei hirveästi puhuta siitä natsi-Saksan kanssa työskentelystä ja on ajopuuteorioita ja tämmöisiä. Olisiko siitä haittaa, jos niistä rumistakin puolista silleen puhuttaisiin enemmän julkisesti? Ja jos niitä mainittaisi myös tämmöisinä juhlapäivinä kanssa, onko pakko sitten tuoda tuommoisia niinkö? Niin, koska onhan tässä toki sekin näkökulma, että sitten jos aletaan tuommoisena niin kuin yleisesti tunnustettuina juhlapäivinä keskustelemaan hankalista asioista, niin osahan tulkitsee sen semmoisena, että no miksi te nyt tulette tänne ihmisten iloa pilaamaan. Juuri näin. Että siinäkin pitäisi ehkä niin kuin tehdä semmoista hyvin hienovarasta semmoista rajanvetoa. Että mä ymmärrän sen, että ihmiset haluaa varmasti itsenäisyyspäivänä niin kuin olla hyvän tuulisia ja juhlistaa sitä niin kuin omaa henkilökohtaista kansallistunnetta, mitä se nyt kenellekin tarkoittaa. Mutta että kyllä ehkä pitäisi olla varaa, niin kuin, jos nyt ei välttämättä itsenäisyyspäivänä, niin vähintäänkin sen päivän ulkopuolella edes keskustella niin kuin kriittisemmin siitä, että mitä kaikkea nyt niin kuin sota-aikana on tapahtunut semmoista, mistä me ei todellakaan voi olla kauhean ylpeitä. Niin varsinkin kun omasta lukioajasta on nyt vierähtänyt muutama vuosi, mutta mä muistan, kun siellä opetettiin just tästä natsi-Saksan kanssa työskentelystä, niin siinä tuli vähän niin kuin semmoinen mutta ajopuuteoria. Suomella ei ollut vaihtoehtoja. Että voitaisiko nykypäivänä tavallaan jo muuttaa se vähän nuanssimpaa, että se oli huono juttu. Esim. Opetuksessa tavallaan. Vai onko se sitten semmoista, miten se sanoisi, että jos sitä tavallaan sanoo, että hei, natsien kanssa työskentely ei ollut hyvä asia, vaikka ei ollut vaihtoehtoja. Niin saako niin sanoa ehkä? Niin, koska mä muistan kyllä 10 vuotta sitten, vähän reilu 10 vuotta sitten, kun mä itse ollut yläasteella. Niin silloin kyllä muistan, että historiankirjoista ajopuuteoria oli vielä ihan oikea asia. Että tästä koko asiasta keskusteltiin siihen sävyyn, että niin, mutta kun Suomella ei ollut kauheasti vaihtoehtoja ja sitten vähän niin kuin ajauduttiin siihen tilanteeseen. Mikä mun käsittääkseni on myöhemmin osoitettu olevan aika pitkälti huttua, että ei se nyt ihan niinkään mennyt, että olisi ollut niin kuin käytännöllisesti katsoen pakko. Toki se tilanne varmasti oli se, että okei, että Neuvostoliitto tuolla nyt vähän niin kuin on semmoista sodan ilmapiiriä, että pitäisikö nyt niin kuin Suomen jostakin saada jonkinlaista tukea, ja Saksa oli valmis tukemaan, jolloin Suomi otti hyvin auliisti tämän avun vastaan, mikä on osoitus minun mielestä lähinnä siitä, että koska se koko
niin kuin Euroopan kulttuurinen ilmapiirihän oli niin kuin hyvin fasistinen. Että eihän niin kuin Suomi ollut yhtään sen epäfasistisempi valtio kuin muutkaan siihen aikaan. Että minusta tämä asian käsittely pitäisi lähteä nyt niin kuin siitä näkökulmasta, että tunnustettaisiin ensinnäkin se fakta, että sen ajan ilmapiiri on vain ollut fasistinen. Niin. Että se on ollut niin kuin oikeastaan niin kuin todella monen valtion semmoinen niin kuin henkinen, se niin kuin politiikan sävy siihen aikaan. Niin eihän se nyt itsessään anna minkäänlaista vastuuvapauslauseketta, mutta se ehkä selittää niitä syitä, että minkä takia Suomi on valinnut tehdä yhteistyötä Saksan kanssa. Niin, juuri näin. Että tavallaan, että jos aiheesta keskusteltaisiin, niin se ei olisi vaan se, että no kun oli pakko, vaan se oli, että no minkä takia. Koska en tiedä, mutta itselle ainakin tuntuisi, että en ehkä osaa, vaikka tykkäsin historiasta ja kirjoitin historiaa, mutta en ehkä osaisi itse selittää tuolla, että no minkä takia. Että jos se olisi sellainen yleinen tieto, että nämä syyt, tämä konteksti, niin... Niin, mä luulen, että just ehkä niinku yleistä tietoa pitäisi lisätä, että siitä asiasta voidaan edes keskustella kohtalaisen neutraalisti, koska nythän se ehkä menee helposti siihen, että jos joku julkisesti esimerkiksi puhuu tästä näkökulmasta, että okei, että no olisi kyllä oikeasti aika huono juttu, että Suomi teki yhteistyötä Natsi-Saksan kanssa, niin sitten tavallaan se toinen ääripää herää sieltä ja on sillä, että no joo, mutta kyllähän me tehtiin sankarillisia tekoja siinä sodassa, että muuten oltaisiin hävitty, että kun siitä puuttuu nimenomaan ne harmaasävyt siitä välistä, että voitaisiin tiedostaa se fakta, että ollaan kenties toimittu niin kuin hyvinkin niin kuin epämoraalisesti, mutta silti saavutettu sellainen lopputulos, johon voimme ehkä olla tyytyväisiä nykyisessä hyvinvointivaltiossa. Niin. Että nämähän ei niin kuin sulje pois toisiaan nämä asiat. Juuri näin. Että se on se, että 2 totuutta voi olla totta yhtä aikaa. Niin. Kun syttyi Ukrainan sota viime keväänä, niin mä näkin Twitterissä, oli ainakin yksi, saattoi olla enemmänkin, niin semmoisia ketjuja, että no niin, Ukrainalle tsemppiä, kato, me tehtiin näin kanssa Neuvostoliittoa vastaan. Onko se semmoista, että tuodaan tukea vai onko se semmoista, että hei, minä liityn tähän, minäpä puhun omasta itsestäni tavallaan? Niin, koska sekinhän on niin kuin ylipäätään kaikenlaisissa sosiaalisissa suhteissa hyvin hienoinen se raja, että mikä on ok määrä niin kuin omasta näkökulmastaan keskustelua semmoisen samaistumisen välineenä. Niin. Koska helpostihan se käsitetään myöskin niin, että jos joku tuo sen oman tilanteensa siihen pöytään, että sitten se fokus vaihtuu niin kuin täysin siitä käsillä olevasta tilanteesta siihen toisen juttuun. Mutta mä ymmärrän, että tuo on ehkä monelle semmoinen niin kuin konkreettinen väline tuen osoittamiseen, että jotenkin viitataan siihen, että okei, se on ollut ennenkin mahdollista, että suurvaltaa vastaan voi pienempi valtio voittaa sodassa. Mutta mä nyt niin kuin jotenkin ehkä on sitä mieltä, että ylipäätään niin kuin kaikki tämmöinen sotakeskustelu ja erityisesti sen tuominen sotakeskusteluun, että niin kuin mitä siellä on semmoista niin kuin kipeää ja arkaluontoista, niin se on ihan hirveän vaikeaa. Ja just nimenomaan sen takia, että kun ihmisillä liittyy niin paljon semmoista tunnepitoista jotakin niin kuin materiaa tähän, varmasti niin kuin omien suvun traumaattisten kokemusten perusteella, ja sitten myöskin niin kuin siihen liittyy kaikkea kulttuurillista ja poliittista ja niin kuin kasvatusta. Ja siis ihan niin kuin tähän väkisinkin koko tämä sotakeskustelu ympäröi meitä siis ihan hirveän monella tavalla silloinkin, kun me ei siitä keskustella varsinaisesti. Niin siksi mä koen kyllä, että tästä on välillä tosi vaikea keskustella, koska sitten niin kuin semmoiset keskustelun aloitukset suuntaan tai toiseen tulkitaan tosi helposti niin kuin hirveän kärkevästi. Niin. Mulle itselle jäi siitä, kun mä näin sen ketjun, ja että se oli englanniksi. Mulle jäi jotenkin tosi paha maku suuhun, kun tuli ihan semmoinen, että keskitytään nyt Ukrainaan, vaikka se oli ehkä semmoinen, just semmoinen solidaarisuus, mutta tuli vähän tuli vaan semmoinen, että hei, come on. Joo. Niin, että onko pakko tuoda someen näitä, varsinkin kun just Ukki oli siellä ja sitten oli vaan silleen, minä nyt tässä luin Twitterissä, ja mun Ukki ei ole edes varmaan nähnyt niinkö kännykkää tämmöistä, niin en mä tiedä, siinä oli monta aihetta. Mutta niin kuin esimerkiksi tämä näkökulma on tosi hyvä osoitus siitä, että niin kuin miten monella tavalla se vaikuttaa niin kuin se ihmisen oma kokemusmaailma ja perspektiivi siihen, että miten käsittelee jotakin tuollaista informaatiota. Puhumattakaan siitä, että tähän, niin kuin, just tämä koko some on muuttanut hirveän paljon tätä koko sotakeskustelua. Että eihän meillä siis someen aikana ole ollut yhtään eurooppalaista sotaa, paitsi nyt. Niin
tämä on jotenkin ihan hirveän eri asia kuin silloin aikanaan. Että tähän niin kuin, veikkaisin, että tavallaan se kosketuspinta ihmisellä on tuohon niin kuin, tapahtuviin asioihin jotenkin paljon tiiviimpi kuin ehkä silloin aikaisemmin. Että ne ihmiset, jotka ei ole joutunut olemaan rintamalla tai välittömän uhan keskellä, niin ei ole välttämättä saanut tietää mitään koko sodasta kuvasta jälkeenpäin. Niinpä, tuli tuosta mieleen, kun mun isotäti, mun sisko, 89V, niin sen ainut muisto niin siitä sotaajassa on tosiaan on se, että kun hänen äiti, mun iso mummu, on sanonut hänen isosiskolle, että tuuppa pois sieltä ulkoa, kun menee hävittäjiä. Se on se ainut muisto, että oliko se ollut pikkutyttö. Niin jännä tavalla. Ja nyt me katsotaan livenä kuvia, kun sieltä tulee. Joo, niin. Ja siis tavallaan, että jos miettii semmoista tilannetta joskus 30-40-luvulla, jossa vaikka Saksassa sodittiin ja Suomessa oli niin kuin ihan rauhanomaista vielä, niin eihän kellään ollut semmoista välitöntä käsitystä siitä, että minkälaista siellä on. Mitä nyt joskus tietenkin radiosta varmasti tuli jotakin niin kuin tietoa, että miten siellä Euroopassa menee, mutta siis nykyihminen pääsee katsomaan live-kuvaa Ukrainasta, jostain niin kuin pommitetuista kaupungeista ja kuolleista siviileistä ja siis tämmöisistä ihan hirveistä asioista. Niin se on tavallaan niin kuin, silleen niin kuin käsitän, että miksi ehkä sotakirjallisuudella on relevanssia vielä nykyäänkin, koska kyllähän niin kuin tarvetta trauman käsittelylle on jatkossakin. Eli sitä sotakirjallisuutta sitä on ja riittää yhä tähänkin päivään asti. Mä en itse tiedä, mikä on niin nyt tämän hetken niin suosituin. Onko sulla niin siis sotakirjan tai tämmöinen? Siitä ei ole ehkä kuin pari vuotta aikaa, kun mä luin viimeksi semmoisen uutisen, että sotakirjallisuus edelleen pitää pintansa kyllä, että se on niitä niin kuin myydyimpiä genrejä edelleen suomalaisessa kirjallisuudessa. Ja sitähän siis tuotetaan ihan tolkuttomia määriä vieläkin. Todella iso osa suomenkielisestä kirjallisuudesta koskee tavalla tai toisella jotakin sotaa. Mutta ehkä se eroavaisuus entisen on siinä, että näkökulmia on vaan useampia nyt kuin aikaisemmin. Joo. Että siinä havaitsen kyllä semmoisen tietynlaisen murroksen, että kun aikaa kuluu siitä itse tapahtumasta, niin sitten sen niin kuin käsittelykin voi saada useampia sävyjä. Joo. Erityisesti, koska nyt ne kirjoittajat, jotka näitä kirjoja tekee, niin on varmasti itsekin niin kuin jo useamman sukupolven päästä siitä tapahtumasta. Versus Väinö Linna, joka itse oli rintamalla. Että se on niin kuin varmasti ihan todella erilaista se kuvaus ollut suhteessa siihen, että nythän esimerkiksi nykykirjailijoista semmoisia niin kuin tunnettuja kirjailijoita, jotka käsittelee sotaa avoimesti, niin Sofi Oksanen tietysti on hyvinkin tunnettu. Ja sitten Tommi Kinnunen kirjoittaa paljon semmoisia kertomuksia, joissa niin kuin, käsitellään niin kuin suvun tai perhepiirin tapahtumia niin kuin historiassa eteenpäin edeten. Niin esimerkiksi tämä, oliko se viime vuonna ilmestynyt kirja, semmoinen kuin Ei kertonut katuvansa, kertoo siitä, kun semmoinen joukko suomalaisia lottia Lapin sodan päätteeksi lähtee sitten vaeltamaan sieltä Lapista takaisin kotikonnuilleen. Ja siinä käsitellään tavallaan sitä niin kuin Suomen ja Saksan suhdetta Lapin sodassa. Ja sitten tätä, että niin kuin, erityisesti niin kuin naisten kohtelua sota-aikaan, koska ne lotat, jotka oli saksalaisten kanssa tekemisissä silloin yhteistyöaikoihin, niin sittenhän se niin kuin kääntyi hyvin nopeasti se tavallaan niin kuin mentaalinen ilmapiiri, että kun Saksasta tulikin liittolaisen sijasta vihollinen, niin yhtäkkiä sitten ne naiset, jotka oli siellä olleet niin kuin saksalaisia sotilaita avustamassa, niin niistähän tehtiin ihan siis hirveätä pilkkaa, haukuttiin huoriksi ja ajeltiin kaljuksi ne naiset. Niin tavallaan se kirja käsittelee mun mielestä tosi erinomaisesti sitä, että miten tavallaan niin tommonen niin poliittinen ja yhteiskunnallinen ilmapiiri kääntyy naisia vastaan sodan lopuksi. Niin eihän tommoista näkökulmaa olisi kukaan kirjoittanut joskus 50 vuotta sitten. Ei kellään olisi tullut mieleenkään tommonen, koska se oli vielä niin semmoista niin kuin rintamakeskeistä, niin mieskeskeistä se kuvaaminen. Joo. Vastaikä oli yleensä, olisiko vuosi sitten ollut, että joku oli tutkinut sitä, miten lotat niin teki yhteistyötä Saksan kanssa. Niin sekin on just semmoinen uusi näkökulma tavallaan. Niin, ja tuostahan niin tuo on myös semmoinen asia, mitä on ehkä pimitetty aikaisemmin just sen häpeän vuoksi, että siis Lotta Svärd-järjestöhän oli pitkään kieltolistalla sen takia, koska siinä vaiheessa, kun tehtiin rauhansopimus Neuvostoliiton kanssa, niin rauhan ehtoihin kuului, että kaikki fasistinen toiminta täytyy lopettaa saman tien, ja Lotta Svärd lueteltiin tähän fasistiseen toimintaan.
mikä on sinänsä tavallaan ymmärrettävää, koska että kaikki nämä vapaaehtoisjärjestöt ja muut teki yhteistyötä kyllä natsisotilaiden kanssa, ja siis niillähän oli myöskin niin kuin Lotilla se semmoinen niin kuin sininen hakaristi niiden siinä Lotta-tunnuksessa. Mutta tuokin oli ehkä vähän, että sinne mentiin niin kuin aika äkkiä ääripäästä toiseen, että se oli tavallaan sen niin kuin rauhansopimuksen seurausta, että täytyy kieltää kaikki tämmöinen toiminta ja kaikki tavallaan Lottien ansiot vietiin täysin pois. Että se koko Lotta-yhteisö eli vähän niin kuin maan alla vuosikymmeniä ennen kuin sitten heidän tavallaan se niin kuin työn arvostus palautettiin jossain vaiheessa. Ja nythän esimerkiksi linnanjuhlissa on Lottia samalla tavalla kuin veteraanejakin. Mutta että tuo on ehkä semmoinen verrattain aika uusi näkökulma, että tavallaan nyt hankitaan niitä harmaan sävyjä sinne. Niin. Ensin kiellettiin koko Lottien olemassaolo ja sitten palautettiin heidän kunniansa ja nyt yritetään vähän siitä välistä hakea sitä tilaa, että okei, että ei tämä välttämättä ollut moraalisesti aina niin kuin ihan niin kuin pesun kestävää. Niin, että sanoisitko tavallaan, jos mietitään romantisointi vastaan, niin kuin, että puhutaan sodasta, että mitä silloin tapahtuu, niin tosiasia vastaan romantisointi, että se on ollut voimakkaasti semmoista romantisointia pitkään, mutta ja niin nyt viime vuosina sitten niin kirjallisuudessa ja ehkä vähän mediassakin aletaan just miettimään romantisoinnin niin sen ulkopuolelta, mutta sitten, että itsenäisyyspäivänä se romantisointi, koska just ylpeys omasta kotimaastaan itsenäisyyspäivänä on niin vahva, niin se silloin tavallaan vielä tulee vahvemmin, vaikka se ei olisi ehkä se todellinen kulttuurinen tila. No mä sanoisin juurikin näin tavallaan, että aikaisemmin mä luulen, että se semmoinen yltiöpäinen sodan romantisointi on ollut varmasti valtaosin semmoista niin trauman käsittelyä. Että on yritetty oikeuttaa kaikki nämä tapahtumat ja keksiä jotakin järkeä niille, että sillä olisi joku niin semmoinen mielenterveyttä suojeleva efekti. No nykyään sitten kuitenkin on päästy niin kulttuurin tasolla ja kirjallisuuden tasolla siitä romantisoinnista vähän kauemmas. Ja pystytään katsomaan myöskin niitä semmoisia kipeitä kohtia siellä historiassa, että missä me itse on toimittu väärin tai mitä siellä on ollut semmoisia niin vaiettuja asioita. Mutta kyllä se ehkä on näin, että kun itsenäisyyspäivä kuitenkin on semmoinen kansallinen juhlapäivä, joka on vähän niin kuin tehty sitä varten, että suomalaiset saa siinä tuntea semmoista niin kuin kansallistunnetta. Että se on kyllä voimakkaasti läsnä siellä se sodan romantisointi ja epäilemättä osittain siksi, että koska meillä on vielä elossa olevia veteraaneja ja sitten iso osa ihmistä varmasti niin kuin tulkitsee sen semmoisena niin kuin kunnioituksen eleenä, että jotenkin niin kuin pidetään sitä käytyä sotaa arvossa. Joo. Kun tavallaan kun mä en itse ole tuntemattoman olen lukenut, että kun tavallaan ei näe niin hirveästi nykypäivänä sitä just sotakirjallisuuden, sitä, että miten ne tarinat eroaa nykyään. Että ne, silloin kun itsenäisyyspäivänä, kun katsoo sitä Ylen tarjontaa, niin se tavallaan tulee ehkä, että onko tämä vielä nykypäivänäkin näin tämmöistä. Mutta kiitos tiedosta. Mutta että tämä sitten näyttää, että kuitenkin itsenäisyyspäivän ulkopuolella sitä nuanssia löydetään ja tutkitaan. Joo. On se ollut musta ihan ilahduttavaa huomata, että kun mä kuitenkin seuraan tosi tarkasti tätä niin kuin kirjallisuusympäristöä ja erityisesti ilmestyviä sotateoksia, koska mä oon niistä ollut hyvin kiinnostunut ja olen edelleen, niin olen huomannut sen, että kyllä niin kuin tällä ympärivuotisesti niin paljon enemmän ja niin kuin enenevissä määrin käydään sitä julkista keskustelua niistä näkökulmista, mitkä on jäänyt aikaisemmin huomioimatta. Että mitä silloin todellisuudessa tapahtuu ja mitkä on niitä semmoisia pisteitä, mistä ei vieläkään keskustella ja mistä syystä ei keskustella. Ja että kirjallisuus saa myös niin kuin uusia näkökulmia ja kun sehän on ollut hyvin mieskeskeistä aikaisemmin, niin nyt on myöskin niitä semmoisia niin kuin naisten näkökulmista kerrottuja tai vähemmistöjen näkökulmista kerrottuja niin kuin sotakokemuksia. Että sekin on vähän semmoinen, mikä niin kuin ihan uudella tavalla avaa sitä koko kokemuspiiriä. Että vaikka ne toistaiseksi ei ehkä ole ottanutkaan niin itsenäisyyspäivänä kovin kummasta jalansijaa, niin musta on ihan ollut niin mielenkiintoista nähdä se, että kuitenkin niin muina aikoina sitten noista keskustellaan paljonkin. Joo. Kun mulle se on näyttänyt siltä, että sota-aikaa vaan romantisoija ja nyt sä oot kertonut mulle, että siellä on enemmän niitä harvaansävyjä erityisesti kirjallisuuden puolella. Niin ehkä tähän loppuun voitaisiin miettiä, että millaisia ääniä haluttaisiin vielä kuulla ja mitä voitaisiin tuoda kirjallisuuteen ja myös niin kuin kulttuuriin tästä aiheesta. Että se ei menisi sinne romantisoinnin puolelle taas. Voiko tuoda uutta ja mikä se olisi sitten semmoinen?
Mä näkisin, että on muutamia semmoisia näkökulmia ja asioita, jotka on vieläkin tosi vähällä keskustelulla. No nyt on tosi hyvin tuotu sotakirjallisuuteen naisia ja naisten kokemuksia, koska aikaisemmin ne on ollut tosi rajallisesti läsnä. Niin kuin nyt vertaa vaikka leffoina sitä kaikista vanhinta tuntematonta sotilasta ja nyt tätä uutta. Että siihen uuteen oli otettu nyt niin kuin huomattavasti enemmän naisnäkökulmaa kuin siihen entiseen. Että sillä lailla tiedostetaan niin kuin se, että se ei ollut pelkästään miesten sota. Mutta sitten myöskin on aika paljon muita semmoisia vähemmistöryhmiä, jotka ei nyt tällä hetkellä ole ihan hirveän hyvin esitettynä. Paljon esimerkiksi romaaniyhteisö on puhunut siitä, että silloin sota-aikaan niin ihan samalla tavalla romaanitkin siellä rintamalla oli kuin kaikki muutkin, mutta sitten jotenkin se heidän sotakokemuksensa on jäänyt niin kuin aivan täysin kertomatta. Ja sitten esimerkiksi tämmöinen aika kivulias asia kuin rintamakarkuruus. Niin siitä puhutaan hirveän vähän just sen takia, että koska se asennoituminen on ollut semmoinen, että jos joku, joka ei halua siellä rintamalla olla ja karkaa sieltä, niin sitähän on pidetty aivan äärimmäisenä maanpettureutena näkemättä niitä syitä siellä taustalla, että miksi joku tekisi näin. Niin tuo on ehkä sellainen asia, mistä on vaikea keskustella vielä nykyäänkin. Että se tavallaan se kritiikki, mitä tuommoista kertomuksesta kohtaa, niin on aika järkyttävää. Joo. Niin ehkä sitten pitäisi jotenkin niin kuin jonkun uskaltautua, että siitä huolimatta, että niin kuin tulevan kritiikin määrä saattaa olla siis aivan valtava. Eikä edes kritiikin, vaan siis ihan vihapostin määrä voi olla ihan valtava. Niin ehkä kaivattaisiin silti uskallusta, että kerrotaan noita tommosiakin tarinoita ja näkökulmia, jotka ei ole ollut ehkä semmoisia niin kuin aiemmin yleisesti hyväksyttyjä. Joo. Mitä mulla tulee mieleen on just se, että tuo niitä punaisten tarinoita kanssa, vaikka ne ei ole ehkä kovin nättejä, ei kovin sankarillisia ehkä. Niitä haluaisin kuulla kans lisää. Ja no kun puhuttiin itsenäisyyspäivästä, niin ehkä itsenäisyyspäivänä totta kai sodasta pitää ja saa puhua, mutta ehkä jonkinlaista nuanssia siihen ja just kuulla niistä veteraaneista, jotka vihas sitä ja niin kuin, että siellä oli aivan paskaa. Niin kuin, olisi niin kiva kuulla siitä. Semmoistakin ja pitää sitäkin hienona. Niin. Tavallaan. Se olisi tosi tuore näkökulma sinänsä, että siis joku, joka on ollut siellä sodassa silloin niin 70 vuotta sitten, niin voisi ihan rehellisesti myöntää, että se oli ihan hirveätä. Ja että aivan järkyttävää, mä en koskaan toivoisi sitä pahimmalle vihamiehellekään. Eihän tommosia tarinoita kuule. Ei niin. Kiitos katsomista, olisi kiva kuulla teidän mielipiteitä kommenteista ja toivottavasti saitte jotain tästä videosta. Kiitos Jessi sinun näkemyksistä, kiitos, että opetit mulle näin paljon ja nähdään seuraavassa.